erinäköisistä, erinäköisistä tällaisista niin kehitystrendeistä. Ja tässä on, nyt tämä on tosi mielenkiintoinen tämä aihe, ainakin omasta mielestä siinä mielessä, että tämä tulee viemään sitä sisällönhallintaa ja markkinointia ja asiakaskokemusta aika paljon eteenpäin. Mä laitan tästä nyt jaan päälle, niin päästään itse asiaan. Näin, jos kaikki on kunnossa, niin nyt pitäisi näkyä ruutu sitten. Hyvä. Elikkä mulla on itselläni 20 vuoden kokemus sisällönhallintajärjestelmien kanssa pelaamisesta. Ja pääosa siitä on ollut tällaisia enterprise-järjestelmiä, eli aika pitkälti sellaisia, mitä suuret organisaatiot tai keskisuuret organisaatiot käyttää, ja sitten tällaisia, missä ei pelkästään tehdä käyntikortteja, vaan pyritään laittamaan sivustolle sellaista toiminnallisuutta, joka sitten joko suoraviivastaa prosesseja tai parantaa sitä asiakaskokemusta tai suoraan säästää rahaa. Ja nyt ehkä pääosa tästä ajasta on mennyt Drupalin parissa, joka on tällainen avoimen lähdekoodin sisällönhallintajärjestelmä, joka on ehkä sitä avoimen lähdekoodin kategoriasta ehkä eniten tällaisessa niin kuin enterprise-kategoriassa sitä laajennettavuuden ja monitahoisuuden takia. Mutta mut saa kiinni tuollaisesta sähköpostiosoitteesta ja löytyy Twitteristä tai X:stä tuollaisella handlella. Mutta jos ajattelee, nyt lähdetään niin kuin suomalaisittain tässä tämän niin kuin haasteen tai ongelman kautta liikenteeseen, minkä takia me ollaan tekemässä asioita ja miten nyt tähän tilanteeseen ollaan päästy. Eli tässä näkyy, mulla on noissa slaidien alhaalla muuten näitä referenssejä ja viittauksia, niin niitä kannattaa sitten, jos lataa slaidit itselleen, niin käydä katsomassa, niin pääsee vähän niin kuin tutustumaan pintaa syvemmältä sitten näihin aiheisiin. Mutta tosiaan tässä niin kuin näkyy sen, että miten tämä e-commerce on kehittynyt. Tässä puhutaan nyt pelkästään retail e-commercesta, mutta yhtäläisiä trendejä voisi kuvitella olevan esimerkiksi itsepalvelupuolella tai muissa tällaisissa niin kuin digitaalisissa palveluissa. Se, mikä tässä on mielenkiintoista, on erityisesti nämä koronavuodet tuossa 2020 ja 2022, jossa sitten näkyy, että vaikka saattoi tulla sellainen mielikuva, että nämä olisi muuttunut ihan hirveästi, että se olisi yhtäkkiä yön yli muuttunut tosi kriittiseksi, että kaikki muuttuu digitaaliseksi, kaikki kaupankäynti muuttuu digitaaliseksi. Mutta tässä näkee sen, että ne oikeasti se, mitä siellä toteutui kaikesta hypestä huolimatta, niin ne on oikeastaan vain niin kuin jatkanut tällaista pitkän aikavälin kehitystrendiä, joka sitten ennustetaan johtamaan siihen, että vuonna 2027 niin 41% kaikesta kaupankäynnistä tulee olemaan digitaalista. Ja se muodostaa tietenkin sellaisen haasteen, että mikä sen kulma, miten siellä digitaalisella puolella palvellaan sitten näitä asiakkaita. Että jos se tietenkin kuluttajien on helppo vertailla erinäköisiä palveluita verkkosivua selaamalla ja katsomaan, että kuka nyt tarjoaa parhaan. Jos on tässä nyt viime aikojen mullistuksessa niin kilpailuttanut vaikka sähköyhtiöitä, niin näkee, että kuinka helppoa se on. Jos on pörssisähkössä, niin sä menet 1-2 palveluun ja katsot sieltä valmiin hintavertailua ja sitten otat sen jo sähköyhtiö, jolla on pieni marginaali. Ja se on tietenkin hankalaa digitaalisten palveluiden tai myynnin osalta just siinä kohtaa, että jos se ainoa kilpailutekijä on sitten oikeasti se hinta, niin näitä on muita kilpailutekijöitä, koska ei hinnalla pysty kilpailemaan Suomesta käsin. Se markkina on kuitenkin globaali. Ehkä nyt jotain tomaatteja, jos ostaa verkkokaupasta, niin niitä ei kannata Saksasta lähteä tilaamaan, mutta teoriassa jonain päivänä sekin on varmaan mahdollista. Mutta me nähdään sitten sellainen niin kuin ajatusmaailma tässä, että tosiaan sillä palvelukokemuksen merkitys ikään kuin kilpailutekijänä tulee varmasti korostumaan tulevaisuudessa. Ja sitten muita asioita, jotka on vaikuttanut tässä, en enää voi sanoa viime aikoina, mutta on sitten tämä asiakasdatan hallinta. Että sen tietosuoja-asetuksen myötä niin
omien kanavien merkitys markkinoinnissa ja asiakaskokemuksessa on korostunut. Et enää ei pystytä ostamaan keksejä kolmannelta osapuolelta ja päättää, että tämä on nyt tämä kohta, tai listoja kolmannelta osapuolelta ja päättää sitä, että nyt me vaan markkinoidaan näille tyypeille, halusivat sitä vai et, ja aletaan tuuttaamaan vaan sen oman datan kerääminen ja se asiakastiedon hallinta ja asiakasymmärrys täytyy rakentaa itse. Jos on itse lähtenyt siitä lähtökohdasta, että on ollut tyhjän päällä eikä ollut minkään valtakunnan asiakaslistoja tai mitään muutakaan segmenttiä, jolle pystyy kohdistamaan markkinointia tai viestintää, niin sitten on aika tyhjän päällä just siinä kohtaa, kun todetaan, että ei saanut enää käyttää listapohjaisia juttuja. Sen jälkeen organisaatiot ovat alkanut rakentaa näitä omia kanavia paljon aktiivisemmin. Just tänä aamuna Vierityspalkista luin Perttu Tolvasen blogin näistä markkinapaikoista ja tulevaisuuden trendeistä. Ja sitten ehkä se päällimmäinen asia, mikä nousi sitten itselleni mieleen, oli siitä artikkelista, niin oli sellainen, että omien kanavien merkitys tulee jatkossakin korostumaan just sen takia, että sosiaalisen median käyttö tulee vähentyä tai se muuttuu markkinoinnissa tulevaisuudessa tämän hypoteesin mukaan niin kuin vähemmän merkitykselliseksi, jolloin se, että sä pääset niin kuin omiin asiakkaisiin kiinni ja saat konvertoitua niitä omien verkkokanavien kautta ja pidettyä tiedosta niistä asiakkaista kiinni, niin muuttuu tosi paljon enemmän merkitykselliseksi just sen takia, että se somekaan ei sitten toimi enää kanavana jatkossa ehkä niin tehokkaasti. No, sitten mietitään niin kuin asiakkaiden näkökulmasta, se on varmaan ehkä se tärkein näkökulma sitten loppupeleissä kuitenkin, niin on sitten sellainen, että jos ajattelen noista isommista luvuista lähtien, niin yli 50% asiakkaista haluaa, että yritykset, joista ne välittää, tai brändeistä, joista ne välittää, niin ne tietää enemmän niistä asiakkaista. Ja että ne ottaa huomioon asiakkaiden henkilökohtaisia arvoja sen kommunikoinnin kanssa ja miten niiden kanssa kommunikoidaan. Mutta sitten toisaalta tässä on tällainen gappi, että vain 14% asiakkaista odottaa personointia tai ne odottaa sitä, että niillä tulee sellainen wow-efekti, kun ne on sen yrityksen kanssa tekemisessä. Eli just tämä gappi, että mitä oikeasti haluttaisiin ja mitä sitten nähdään ja mitkä ne odotusarvot on, niin se on aika iso ja se tarkoittaa sitä, että tuossa on mahdollisuutta parantaa tosi paljon tässä niin kuin raossa. No sitten mietitään sitä, että tämä henkilökohtaisen datan merkitys korostuu tietenkin siinä markkinoinnissa, niin oikeasti 77% kuluttajista on sitä mieltä, että ne pystyisivät vaihtamaan henkilökohtaista dataa, asuinpaikkaa ja muuta niin kuin tällaista demografiatietoa, niin ne on ihan hyvillään siitä, että sitä kerätään, jos ne saa vastineeksi siitä paremman käyttäjäkokemuksen tai asiakaskokemuksen. Eli niiden keksien kanssa, vaikka ne on tehty tosi vaikeaksi, niin kyllä niitä sitten suostutaan pureskelemaan siinä kohtaa, kun oikeasti annetaan jotain vastinetta. Toki sitten se, että meitä jollekin sivustolle ja sanoo, että meillä on 88 tracking-keksiä olemassa ja sä et saa mitään tästä vastineeksi, niin hulluhan siihen, joka tähän niin kuin lähtee, vaan nimenomaan sit se pitää vastineeksi antaa oikeasti sitä arvoa sille asiakkaalle. No, sittenpä jos me lähdetään siitä, että miten tietojärjestelmiä yleensä on kehitetty, että mikä se asiakaskokemuksen polku tällä hetkellä on, niin me varmaan kaikki, tätä voisi ajatella joko ihan internetin historiana, tai sitten oikeasti ehkä lähestulkoon sen mun oman kokemuksen mukaan myös se, että miten organisaatiot rakentaa näitä omia digipalvelukanaviaan, niin se yleensä meidän näkökulmasta lähtee siitä, että sulla on olemassa joku verkkosivu, ja sitten sulla on se käyttäjä sen verkkosivun kanssa. Käyttäjä tulee verkkosivulle, tekee verkkosivulla asioita, ja se on sitten niin kuin siinä. Tämä on se, mitä niin kuin kaikki jostain Jannen putkifirmasta alkaa niin kuin isompiinkin asiakkaisiin, niin tämä on niin kuin sellainen, mitä voisi sanoa ihan perussuoritukseksi. No sitten me aletaan muodostaa sitä asiakaskommunikaatio ja laajentaa sitä ajatusta, niin sen taustalle tulee CRM, eli tämä asiakkuuden hallintajärjestelmä, johon kerätään sitten tietoa siitä asiakkuudesta niin, että me pystytään edes vähän kasvattaa sitä asiakasymmärrystä ja tiedetään, että mitä se kuluttaja on sitten tilannut tai jotain niin mielipiteitä, se on niin myynnillinen järjestelmä. Ja sitten siihen rinnalle tulee sähköpostiviestintää. Näissä on sitten se, niin kuin,
näkökulma vähän, että onko nämä ihmiset sitten samat ja onko ne tiedot samat, mitä siellä sähköpostissa liittyy. Että jos sä oot jonkun, sanotaan vaikka urheilukaupan, se on hyvä esimerkki, asiakaslistalla ja käyt siellä verkkosivulla katsomassa, niin siellähän on kaikkea aasta ööhön, mitä sä voit ostaa tällaisesta niin kuin liikkeestä. Palveluvalikoima tai tavaravalikoima on tosi laaja. Ja sitten kun siihen yhdistetään rinnalle sähköpostimarkkinointia, niin se on lähinnä sellaista tarjouslehtistä, koska ei sieltä tule mitään, joka kiinnostaa mua erityisesti. Se vaatii nyt vähän niin kuin edistyneellisempää segmentointia. Tyypillisesti se menee siihen, että sinulla tulee Budgetsportin tai jonkun vastaava ilmoitus, että siellä on kaikki lastenpyöristä sitten niin kuin jääkiekkovarusteisiin. Ja se on soronoo sitten, jos sulla on lapsia tai sä et tykkää jääkiekkoa pelata. Organisaation sisällä nämä voi olla ihan hyvin oikeasti vielä kaiken lisäksi niin kuin siiloutunut. Et yksi porukka lähettää sen sähköpostiviestinnän perustuen sitten johonkin tietoon ja sitten toinen ylläpitää sitä verkkosivua ja hyvä, jos siinä nyt välissä sitten tapahtuu jotain niin kuin kommunikaatioa. Niin sitten järjestelmät monipuolistuu, sulle saattaa tähän rinnalle tulla sitten verkkokauppa, joka on pahimmassa tapauksessa täysin irrallinen järjestelmä näistä kaikista. Ja sieltä tulee sitten tuotetietoa, tällaisesta Product Information Management Systemistä, siellä on edelleen se CRM taustalla. Nyt sinulla saattaa olla sitten, että verkkokaupasta vastaa oma porukka, joka sitten koittaa viestiä sen verkkokaupan kautta sille asiakkaalle. Meillä on nettisivut, jossa on yksi viesti ja sitten tulee sähköpostiviestintää sitten vielä niin kuin kolmannesta niin kuin töttöröstä. Näitä on sitten lisää. Sinulla tulee extranettiin, itsepalveluportaaliin, muuta vastaavaa, jotka liittyy sitten ERP-järjestelmiin. Voi tulla tekstiviestiä tai chattibottia siellä nettisivuilla. Ja taas tavallaan nämä kaikki järjestelmät viestii sen asiakkaan kanssa, mutta ne ei ole kiinni toisissaan. Ja sitten kun taustajärjestelmiä tulee jatkossa vaan niin kuin enemmän, niin sulla on asiakastieto on hajautunut tosi moneen taustajärjestelmään, ja tavallaan samaan aikaan sitten sen organisaation sisällä voi olla tosi paljon siiloja. Sulla voi olla se verkkokauppaliiketoiminta, joku toinen liiketoimintayksikkö, siellä on markkinointiyksikkö, ja sitten pahimmassa tapauksessa sitten tosiaan niin kuin vielä sillä, että siitä verkkosivustosta vastaa niin kuin oma porukkansa. Ja kuluttajan kannalta niin tulee hirveä määrä hajanaisia viestejä. Kaikki puhuu vähän niin kuin eri asioista, ja vaikka se nyt ei olisi kauhean niin kuin destruktiivista sen kuluttajan näkökulmasta, niin ei se varmasti niin kuin sitä kuluttajakokemusta sitten enää autakaan. Ja tässä on niin kuin mielenkiintoinen kulma sitten sellainen, että tämä silloin joskus 20 vuotta sitten, kun mä aloitin, niin oli tällainen ammatinkuva kuin webmaster, joka oli yksittäinen Jonne, siihen aikaan minä, joka sitten ylläpitää verkkosivuja. Se vaan vastasi siitä, että nämä sivustot on suurin piirtein niin kuin kartalla. Mutta mä kävin Wikipediasta katsoa yksi päivä, niin tämä on niin kuollut tämä webmasterin ammatti, että ne oli poistanut sen Wikipedia-sivun kokonaan. Eli tämä on, niin kuin ajat on tosiaan niin kuin muuttunut melkoisesti. Ja se, mikä tässä tekee niin kuin monimutkaisempaa, on sitten se, että miten nämä kaikki asiat liittyy toisiinsa. Nyt se ei ole pelkästään sitä, että tässä on nyt tämä webmaster, joka vastaa näistä niin kuin verkkopalveluista tai verkkosivuista ja muuta vastaavaa, vaan että tämä oikeasti on muuttunut melkoiseksi kellopeliksi tämä digitaalinen asiakaskokemus. Siihen liittyy just mahdollisesti niin kuin multichanneli tällainen, että sulla on kännykkäsovelluksia, se voi olla verkkosivu ja verkkosivu voi olla tähdätä niin kuin erikokoisille laitteille. Niistä tulee nämä headless-vaatimukset. Sitten meillä on tietosuoja-asetus, markkinointi vaikuttaa, e-commerce vaikuttaa, itsepalvelu vaikuttaa, sitten on liiketoimintaa. Sitten meillä voi olla kivijalkakauppa ja tässä samassa, niin kuin se oli yksi kanava, joka tuosta edellisestä kuvasta siis puuttui. Mutta totta kai kun asiakas menee kivijalkamyymälään, niin totta kai meidän pitäisi saada myös, niin kuin, se on yksi kanava sitten lisää, joka ei taas ymmärrä normaalisti hölkäsen pölästä se asiakkaan verkkokäyttäytymisestä. Mutta koko tämä digitaalisen palveluiden kehityskenttä, niin tämähän muuttuu tosi monimutkaiseksi. Siihen ei pelkästään niin kuin riitä sitä, että ymmärtää sen oman siilonsa, vaan että siihen liittyy tosi paljon just saavutettavuutta, tietoturvaa, kaikki assettien pyörittämistä, integraatiot ja regulaatiot. Ja nyt vielä sitten niin kuin kaiken huipuksi viimeisenä niin on tämä tekoälybuumi, jossa konsulttitoimistot rahastaa, kun viimeistä päivää se vähän sellaisen pelottelunkin kautta tekoäly tulee mullistaa kaiken. Mä en sano, että se ei ole niin kuin hyödyllistä, mutta
Mutta se on taas yksi elementti, joka tulee siis tähän niin kuin mukaan. Mä tulen taas myöhemmin käymään läpi sitä, että mikä se tekoälyn rooli taas tässä koko markkinointipaletissa pystyy parhaimmillaan olemaan. Mutta siinä on, me tullaan näkemään tulevaisuudessa paljon enemmän kuussormisia vaatemalleja ja sitten sellaisia puolivillaisia blogiartikkeleita, jotka haisee ja maistuu aika niin kuin tylsältä, jos se AI-kehitys menee siihen suuntaan, missä ollaan nykyään menossa. No, sitä ajattelee Druidi-yrityksenä, niin me ollaan pieni organisaatio, meitä on 30 ja sitten, mutta jopa meidän kokoisella organisaatiolla niin on rakentunut tällaisia omanlaisiaan siilojaan. Siis meillä on käytössä Drupal tai sisällönhallintajärjestelmä, sitten meillä on MailChimp, jota kautta me lähetään sähköpostia, sitten meillä on verkkosivun chatti ja CRM-järjestelmä ja sitten meillä on vielä asiakaskommunikaatio, niin meillä on tiketointijärjestelmä ja projektihallintajärjestelmä siellä niin kuin taustalla. Ja jos ajattelee, että me ollaan aika pieni, meillä on jo tämän verran tällaisia erinäköisiä siiloja, joista pitää kiinni, niin se tulee niin kuin se alkaa jo hahmottaa sitä, että millaisia ongelmia sitten oikeasti kunnon keskikokoisella organisaatiolla tai sitten isolla organisaatiolla pystyy olemaan tämän niin kuin asian kanssa. Mistä me nähdään tällaisessa paletissa se asiakkaan kokonaiskuva? Me ei nähdä sitä CRM:stä, koska siellä nyt lukee se, mitä myynti on sinne kirjoittanut. Me ei nähdä sitä tiketointijärjestelmästä, koska siellä on lähinnä ongelmia tai tilauksia. Ja me ei nähdä sitä ERP-järjestelmästä, koska siellä näkyy lähinnä sitten sellainen laskutukseen liittyvät niin kuin asiat. Ja toisaalta me ei myöskään niin pystytä yhdistämään kotisivujen ja sähköpostimarkkinoinnin sisältöä yhteen nippuun niin, että me nähdään suoraan, että tämä ihminen, joka on käynyt kotisivulla täällä, niin on käynyt klikkailu sähköposteista näitä asioita ja sellainen niin kokonaiskuva. Se, että me muodostettaisiin asiakasprofiili, niin vaatisi sen, että me ninotaan nämä järjestelmät kaikki yhteen niin, että me nähdään yhdestä asiakasta vastaava näkee yhdestä paikasta sen, että tämä asiakas on kiinnostunut näistä asioista, se on ostanut tällaisia asioita ja sillä on ollut tällaisia toiveita meidän suhteen ja sen perusteella lähtee rakentamaan sitä asiakaskokemusta. Mutta tämä nyt, mistä nyt puhutaan sitten näistä DXP-järjestelmistä seuraavassa, niin mä selitän sen, että miten nämä siilot tuodaan yhteen ja miten se mahdollistaa sen, että me saataisiin sellainen järkevä asiakaskokemus aikaiseksi. Mutta jos ajattelee nyt sen, että tästä monimutkaisuudesta, niin tämähän on suurille organisaatioille, niin tämähän on vain investointikysymys. Siis sillä tavalla tiedetään, mitä halutaan tehdä ja sitten aletaan puksuttamaan ja siellä toki siihen liittyy byrokratiaa ja politiikkaa ja sitä tahtotilaa, mutta oikeasti se koko tästä niin kuin koko digitaalisten kanavien mullistuksesta niin tulee olemaan vähän ehkä helisemässä on ne keskikokoiset organisaatiot, joilla on rajoitetut resurssit ja rajoitetut budjetit, mutta silti niiden pitää pysyä niiden isompien vauhdissa, jotta ne pystyy kasvamaan siinä omassa kokoluokassaan ja vastaamaan niiden isompien esittämään haasteeseen niin, että se kauppa tai muu asiakaspalvelu niin se ei muutu pelkästään niin kuin isojen organisaatioiden yksinoikeudeksi, vaan niiden pitää pystyy niin kuin keeping up with the Joneses tyyppisesti niin kuin seuraamaan niitä. Mutta menneeseen ei sinänsä ole sitä paluuta, että tässä täytyy vaan nyt sitten ottaa huomioon ja katsoa, tällaisten organisaatioiden täytyy sitten vaan adaptoitua siihen ja rakentaa sitä omaa palettiaan yksi palanen kerrallaan ja keskittyä aina oleelliseen, ketterää kehitystä ja ketterää priorisointia. Jos me nyt sitten mennään tähän DXP-puoleen, niin tämä tulee tällaisesta niin kuin sanahirviöstä kuin Digital Experience Platform, joka sitten suomeksi kääntyy, tämä on Vierityspalkista otettu käännös, niin se on digitaalinen asiakaskokemuksen hallinnan järjestelmä. Sen ei liene sillai vaikeaa arvata, miksi mä puhun DXP-järjestelmästä tämän niin kuin käännöksen ollessa näin niin kuin monimutkainen. Mutta se, mikä se himmeli sitten oikeasti on, niin se on kasajärjestelmiä, jotka on integroitu yhteen, tai teknologioita, joiden niin kuin ajatus on se, että ne mahdollistaa tällaisen
yhtenäisten viestinnän siis rakentamisen, hallinnan ja toimittamisen niiden asiakkaalle ja optimoinnin sillä tavalla viestinnän optimoinnin sille asiakkaan osalta tai asiakaskokemuksen optimoinnin. Tämä lainaus on Gartnerilta 2021, ja tämä on sellainen, että tätä lainaa melkein kaikki, jotka DXP-järjestelmien kanssa on tekemisissä ennen pitkään. Niinpä myös minä. Mutta Gartner julkaisee tällaista Magic Quadranttia näistä Enterprise Digital Experience Platformeista, eli näistä, jotka myy todella kalliita valmiita järjestelmiä, joita pystytään ottamaan käyttöön. Niissä on omat haasteensa tietenkin, mä käyn sitten myöhemmin läpi, mutta Gartnerilla on aika paljon koottua tietoa siitä, että missä ne Enterprise-järjestelmät on ja mikä sen DXP-järjestelmän määritelmä on. Mutta tiivistettynä, näin niin kuin omin sanoin, niin se järjestelmä on muun muassa sellainen, joka kerää dataa, kasaa sitä dataa ja vetää siitä yhteenvetoja, niin kuin asiakasdataa, asiakaskäyttäytymiseen liittyvää dataa, toimittaakseen tällaisen kokonaisvaltaisen kuvan asiakkaasta ja sen tekemistä aktiviteeteista. Niin kuin sanoin, niin jos myyjällä on tosi vaikea ymmärtää, että miten se asiakas käyttäytyy eri kanavissa ja se ei saa sitten kokonaiskuvaa siitä asiakkuudesta, niin tämä järjestelmä, joka koostuu useista osista, niin kerää vaan sitä tietoa näistä omien kanaviensa kautta ja toimittaa sen kokonaisvaltaisen asiakaskuvan. Ja sitä mahdollistaa sen, toisena isona asiana se mahdollistaa sen organisaation, että se toimittaa sellaista niin kuin relevanttia ja hyperpersonointui viestintää sille asiakkaalle kaikkien kanavien läpi. Toisin sanoen tarkoittaa sitä, että jos mä oon ollut kiinnostunut jostain asiasta, niin se pystyy toimittamaan mulle personoitua viestintää. Se ei pelkästään, että hei, etunimi, sukunimi, vaan tosiaan niin kuin sitä ajatusta, että se kerää sen holistisen kuvan muun toiminnasta ja sen perusteella pystytään lähettämään mulle viestejä, jotka on mulle relevantteja. Mä ajattelen, että tämä firma välittää musta ja tietää, mitä mä haluan. Ja kaikkien kanavien kautta, ei pelkästään webi, ei pelkästään sähköposti, se voi olla tekstiviestit, se voi olla chattibotit, se voi olla erinäköiset digitaaliset verkkopalvelut tai mobiilisovellukset. Jos tulee nyt vähän tätä teknistä tauhkaa sitten tältä puolelta, mä koitan sillä puhua, ehkä mun puhe on kivempaa kuin nämä kalvot, jotka on kohtalaisen niin kuin teknisestä vinkkelistä tässä kohtaa, mutta ajatus on siitä, että se on tällainen alusta, johon on integroitu erinäköisiä tekniikoita. Sisällönhallintaa, verkkokauppaa, markkinointia, hakua, analytiikkaa ja näin päin pois. Se alusta pitäisi rakentaa ketterästi niin, että se vastaa markkinoinnin ja myynnin tarpeethan muuttuu jatkuvasti, kun elämä menee eteenpäin. Se voi muuttua yön yli, tapahtuu jotain Facebook kuolee tai sitten tulee joku korona 2 tai jotain muuta vastaavaa. Yhtäkkiä meidän täytyy adaptoitua tällaiseen tilanteeseen. Sitten olette tehneet markkinointia tai myyntiä, tiedätte, että mitä se tarkoittaa. Että maanantaina herää uuteen maailmaan ja sitten aletaan suorittaa. Se järjestelmä pitää olla ketterä ja sitä pitää pystyä kehittää sillä tavalla, että me saadaan tehtyä muutoksia tosi nopeasti. Sitten meillä on tämä holistinen kokonaisvaltainen asiakaskuva, mistä me kerätään tietoa eri lähteistä. Puhutaan sitten SaaSista ja cloud deploymentista. Tämä nyt riippuu siitä, että millaiseen lähestymistapaan lähdetään, mutta lähtökohtaisesti sellainen, että se järjestelmä pitää olla rakennettu teknisesti niin, että se skaalautuu kävijämäärän, ettei se ole yksi tietokone jossain niin kuin pölyisessä nurkassa, vaan että se on rakennettu sillä tavalla, että pystytään skaalaamaan sitä. Ja ajatus on siinä, että ei pelkästään markkinoinnin työkalu, vaan tästä tiedosta hyötyy kaikki. Toki markkinointi hyötyy, business hyötyy, joko se yksittäinen kaveri siinä niin kuin sen fyysisen kaupan kassalla, niin sen pitäisi pystyä hyötyä tästä, tai sitten huollon palvelut tai muut vastaavat. Se on niin kuin läpi organisaation käytettävä järjestelmä. Ja sitten siellä on tietenkin sellaista, että tämä ei ole niin kuin koodaajan takana, vaan että just, että kun joku business-steikkari haluaa katsoa sen holistisen kuvan siitä asiakkaasta, niin hän menee sinne järjestelmään ja pystyy sieltä hakemaan sen tiedon, mikä sitä niin kuin kiinnostaa ja pystyy vetämään erinäköisiä raportteja. Toki sitten asiakkaalle tällaisessa järjestelmässä pitää mahdollistaa myös se itsepalvelupuoli. Pystyt muuttamaan omaa profiilia, pystyt hallinnoimaan erinäköisiä itseesi liittyviä juttuja eri
erityisesti esimerkiksi tähän markkinoinnin suostumuksiin liittyvät jutut on tosi niin kuin tärkeitä. Ne korostuu tällaisessa toiminnassa tosi paljon, että se ei pelkästään sitä, että saako laittaa keksejä, vaan vähän niin kuin toivotaan sellaista hienojakoisempaa, koska meidän täytyy pystyä kuitenkin mitä enemmän tietoa me kerrotaan siitä käyttäjästä, niin sitä tärkeämmässä roolissa se luottamus on siinä niin kuin, tässä ei tarkoitus tehdä mitään läpeensä pahaa järjestelmää, joka väkisin myy ja hilloo sitä tietoa käyttäjästä ja käyttää sitä väärin, vaan lähtökohtaisesti meidän täytyy rakentaa nämä järjestelmät sillä tavalla, että me ei käytetä niitä väärin ja ansaitaan sen käyttäjän luottamus tekemällä niin kuin oikeita asioita ja palvelemalla sitä käyttäjää. No ne peruskomponentit, mitä tällaisessa järjestelmässä on, niin on tosiaan sisällönhallinta. Siis me puhutaan personoinnista, mutta on hyperpersonointia, mitä me tehdään tässä tapauksessa. Kun me kerätään sitä, personointi on jo se, että hei, etunimi, sukunimi, se on personointia. Hyperpersonointi on se, että me ymmärrämme, mitä se käyttäjä haluaa, ja me koitetaan ymmärtää sitä, mitä se käyttäjä tulee haluamaan, ja sitten me sen perusteella lähetetään sille sitä niin kuin viestintää. Ja sitten tähän kolmantena komponenttina on tämä esityskerros. Se, että me saadaan se personoitu viesti vietyä myös sille asiakkaalle. Ajattelen nyt tässä kontekstissa sisällönhallintaa, sähköpostimarkkinointia, nämä kaikki kanavat, mistä mä olen puhunut. Ja sitten tähän liittyy tällaisia käytännössä erinäköisiä pikkukomponentteja tai kyvykkyyksiä, jotka liittyy sitten siihen tämä koostuu niin kuin osista. Ne on samanlaisia komponentteja, mitä löytyy sisällönhallintajärjestelmistä, markkinoinnin automaatiosta ja muista vastaavista. Te näette kohta, että minkä takia. Mutta tärkeimmät jutut täällä on tosiaan se, että me hallinnoidaan sitä asiakkaan dataa, me pystytään rakentamaan sellaisia asiakaspolkuja, joita me toivotaan, että se käyttäjä niin kuin kulkee. Ja asiakas pystyy hallinnoimaan omaa tietoa, tähän liittyy haku. Hakuhan on hirveän hyvä komponentti käyttää missä tahansa palvelussa, koska se että mitä käyttäjä tekee teidän verkkosivuilla, niin se peilaa sitä, että mitä teillä on myynnissä tai mitä palveluita te tarjoatte nykyisellään, kun se kliksuttelee niitä sieltä polkuja läpi. Haku kertoo teille sen, että mitä se asiakas haluaisi, että teillä on siellä verkkosivuillanne. Sitä ei voi niin kuin väheksyä sen haun merkitystä siltä puolelta, että jos siellä urheilukaupassa niin joku oikeasti niin kuin etsityin hakusana on tikkataulu, niin se kannattaisi varmaan jossain kohtaa huomata sieltä ja laittaa se tikkataulu siihen valikoimaan ja vastata tähän asiakastarpeeseen. No sitten täällähän luiruttaa toi vanha kunnon hörökorva tekoäly, eli tämä on kanssa niin kuin yksi tällaisen DXP-järjestelmän kyvykkyyksistä. Se ei ole ehkä nyt niin pakollinen, ja riippuu vähän mitä sitä järjestelmää lähtee rakentamaan, mutta sillä on merkittävää mahdollisuuksia saavuttaa sitten jossain kohtaa sitä omaa järjestelmää rakentaessa. Tämä niin kuin esimerkki, tässä on tämä fillarikauppa, mä en nyt oikeasti niin paljon rakasta pyöräilyä tai urheilua, mutta se on hyvä esimerkki just siitä, että jos ajattelet, että mulla on 10 vuotta vanha maastopyörä. Ja aina väliin mä katselen uusia maastopyöriä tuolla. Mä laitan mun koiran kiinni siihen fillariin ja sitten me mennään tuolla pitkin teitä. Se on kuntoilua molemmille, mutta enemmän sille koiralle. Ja tänne välillä siis mietin, että nyt kun polkupyörä ei tule ja muuta tarjolla, että pitäisikö alkaa niin kuin päivittää sitä pyörää, mutta se vanha pyörä toimii oikeasti aika hyvin. Nyt saatan käydä jonkun verkkokaupan sivulla vähän niin kuin räpläämässä siellä, että mitäs täältä nyt sitten oikeasti löytyisi. Ja järjestelmän pitäisi huomata se, että mä tuun ja vähän käyn kuolaamassa sieltä nyt uusia maastopyöriä, just tämän näköisiä värkkejä. Tietenkään nyt, mä en nyt kävisi kunnon maastopyöriä katsomaan, niin se on nyt kiva mennä soratiellä koiran kanssa. Se järjestelmä huomaa sen, että mitä mä oon siellä niin kuin tekemässä, katsoo, että okei, että tästä IP-osoitteesta tulee tällainen kaveri, joka on hirveän kiinnostunut maastopyöristä, ja se tulee aina kerran viikossa palkkapäivänä, se vetää vähän pidempää aikaa siellä. Mutta se ei oikein saa musta vielä niin kuin kiinni sillaisen, vaan niin kuin ymmärtää, että tällainen sähköosoite niin on kiinnostunut maastopyöristä ja aikuisten maastopyöristä. Ja päivänä sitten niin kuin kysyy multa, hei, että huomasin, että olet kiinnostunut maastopyöristä, näyttää mulle pop-upin tai ikkuna siellä niin kuin sivustolla, että hei, mä huomannut, että olet kiinnostunut maastopyöristä, että
haluatko saada aina tiedon näistä, että meillä on tällainen uutiskirja, jossa me kerrotaan erinäköisistä fillarointikokemuksista ja pyörän huollosta ja muusta, että jos sä haluat niin kuin tietää, mitä sun nykyiselle pyörälle kannattaa tehdä, niin anna tänne se sähköpostiosoite ja sä alat saamaan sitten niin kuin keväthuolto lähestyy, otan vinkit tästä talteen. Ja mä laitan se sähköpostiosoite siihen systeemiin, ja se järjestelmä taas niin kuin miettii siellä, että ronksis, okei, nyt tämä kaveri, joka on ollut kiinnostunut maastopyöristä, niin löytyykin tällaisen sähköpostiosoitteen takaa. No, eihän siinä sitten mitään aikaa kuluu, kevät tulee, mä oon lukenut ne kaikki uutiskirjeet ja on niin kuin kiinnostunut siitä, ja aina nyt kun mä menen sinne verkkosivulle, niin sen sijaan, että siellä on niitä Lahten jääkiekkojuttuja etusivulla, niin aina näyttää mulle jonkun ison jutun maastopyöristä, että hei, tässä on tämä niin kuin kiiltävä malli, tämä on tosi hyvä ja näin päin pois, että niin kuin viitit mennä katsoa sitä, ja se priorisoi sitä sisältöä siellä sivustoilla, samalla tavalla, kun se lähettää mulle vaan sähköpostiin viestintää siitä, että mistä tästä niin kuin aiheesta, josta olen kiinnostunut. No nyt sitten kevät tulee, mä oon lukenut ne sähköpostit ja todennut, että mä en rupea ostaa 100 työkaluja, että mä voin tehdä 50 huollomiseen mun fillariin, joten mä nyt sitten niin kuin menen sinne kivijalkaliikkeeseen sen mun polkupyörän kanssa ja käyn siellä sitten niin kuin tiskille on sillä, että hei, tässä on tämä mun vanha pyörä, että tähän pitäisi tehdä keväthuolto. Se kysyy sähköpostiosoitteen, ja tuosta meidän asiakkaana, että mihin sähköpostiin me voidaan laittaa kommunikaatio sulle tästä sun huollon edistymisestä. Mä laitan sähköpostin sinne, ja se myyjä siellä varaosatiskillä tai huollon tiskillä näkee, että hei, tämä kaveri on ihan viittavaille valmis ostaa uuden pyörän, että tämä ei paljon niin kuin tarvitse tönäsyä. Ja niinpä se sanoi, että hei, ei tässä mitään, että mä valmistelen tämän sun pyörän paperit tässä kuntoon, että jos sulla ei ole mitään muuta tekemistä tässä, niin käy katsomassa, että meillä on noin viime vuoden mallit lähdössä nyt poistoon. Että nyt saat niinku, että uusien ja viime vuoden ja uusien mallien välillä ei ole muuttunut oikeastaan yhtään mikään muuta kuin maalinpinta siinä värissä. Että nyt saisit tosi hyvän pyörän edullisesti, niin käy katsomassa, miltä ne näyttää sillä aikaa, kun me preparoidaan tätä sun fillaria täällä. Näin se niin kuin asiakaskokemus on tavallaan kulkenut sen täyden polun. Mä käyn katsomaan niitä polkupyöriä, järjestelmä tietää sen, että mä oon niin kuin ihan kohta niin kuin ostamassa uutta. Ja oikeastaan niin kuin siinä vaiheessa, kun mä tuun takaisin ja sanon, että hei, paljon noin maksaa, niin se myyjä voi sanoa mulle, että jos on vanhan vaihdossa, tämähän on tosi hyvä pyörä joka tapauksessa, niin saat tällaisen diilin tosta. Ja on ihan hirveän todennäköistä, että sitten kun mä oon niin kuin kokenut, että tämä kaikki on relevanttia viestintää ja miten tämä koko polku on kulkenut, että mä oon siinä kohtaa siellä, että hei, tehdäänpä tällä tavalla, että mä säästän sen huollon verran rahaa, jos mä teen tämän päätöksen nyt ja diilihän on paikallaan. Eli just tämä personoitu sisällön tekeminen ja toimittaminen sille kaikkien erilaisten kanavien kautta, ja yhdistetään nämä kaikki digitaaliset kanavat online, offline, niin kuin kivijalkamyymällä, niin että sitten tulee yhtenäinen asiakaskokemus. Tuohon niin kuin tekoälyyn, niin tässä kohtaa niin kuin se tarkoittaa sellaista prediktiivistä analyysiä, eli kun me kerätään sitä käyttäjätietoa sieltä, niin esimerkiksi vaikka se, että mä käyn katsomassa maastopyöriä siellä, niin se voi laittaa mut suoraan segmenttiin maastopyöräilijät, se järjestelmä, se ei tekoäly hirveästi vaadi. Mutta se prediktiivisellä analyysillä tarkoittaa sitä, että se kerää sellaista hiljaista tietoa analytiikasta, siis mun surffailukokemuksesta tai mitä mä sieltä sähköpostista käyn niin kuin lukemassa, ja se saattaa ennustaa esimerkiksi sitä, että tämä on nyt viittavaille tämä ihminen valmis ostamaan, että se tulee tänne joka palkkapäivänä, kuun viimeisenä, ja katsoo näitä, niin kuin, silloin se katsoo 10 minuuttia pyöriä ja muuten se katsoo 5 minuuttia pyöriä. Että tämä on tosi lähellä nyt, koska se miettii sitä investointia. Se on niin kuin prediktiivisen analyysin ajatus, että me katsotaan niin kuin dataa, mitä meillä on, ja sitten me pyritään sen avulla ennustamaan sitä tulevaisuudesta, se todennäköisyyttä vaikka, jolla mä olen menossa ostamaan sitä. Ja tosiaan niin näissä on segmentointi, kampanjanhallinta ja muut, jotka liittyy sitten tällaiselle puolelle. Tuo on muuten hyvä kirja tuo referenssissä oleva, että jos tähän oikeasti haluaa lähteä, niin siinä on 400 sivua aika tiukkaa teknistä tekstiä siitä näistä DXP-järjestelmistä. Ja siinä on esimerkkikeissi, missä kaverit rakentaa tällaisen räätälöidyn DXP-järjestelmän pankkipalveluihin.
Noita järjestelmiä on erilaisia. Siis on olemassa DFP-järjestelmä, jonka sä voit ostaa. Sitten on olemassa DXP-järjestelmä, jonka sä voit rakentaa. Mutta DXP-järjestelmillä, niin niitä valmiita järjestelmiä on olemassa, Gartnerin listaa tosiaan niitä siinä nelikentässä, niin se on, niin aika paljon niistä on, se perinteinen lähestymistapa näissä valmiissa järjestelmissä on tällainen monoliittinen. Se tarkoittaa sitä, että rakennetaan yksi järjestelmä, jonka nimi on DXP-järjestelmä, ja sinne se on koko yksi kappale sovelluksia. Sen sijaan, että teillä on sisällönhallintajärjestelmä, teillä on DXP-järjestelmä. Siinä koko möykyssä on kaikki nämä ominaisuudet sisällä. No se haastehan nyt on sitten siinä, että jos te ostatte tällaisen DXP-järjestelmän, joka on monoliittinen, niin sehän johtaa sitten sellaiseen tilanteeseen, että teillä se menee se teidän nykyinen CMS-järjestelmä romukoppaan, teillä menee nykyinen CRM-järjestelmä romukoppaan ja tämä monoliittinen järjestelmä tulee siihen tilalle. Yksi järjestelmä yhdeltä toimittajalta ei välttämättä kuulosta siinä mielessä hyvältä, että sitten kun teidän markkinatilanne muuttuu, niin pystyykö se toimittaja reagoimaan sitä. Iso koodipohja on aina hirveän hidas ruveta muokkaamaan. No sitten on tällainen koostetut DXP-järjestelmät. Tämä on se moderni tapa, mitä kaikki suosittelee tällä hetkellä. Eli koostetaan olemassa olevista palasista järjestelmä. Siellä on valmis CMS-järjestelmä, sisällönhallinta, voidaan käyttää sitä tai ottaa joku uusi. Käytetään CRM-järjestelmä, asiakashallinnan järjestelmä, otetaan se, mikä teillä on käytössä, tai otetaan joku toinen sinne. Eli koostetaan tällaisista palasista, jotka pystytään räätälöimään per asiakas. Teillä on joku hirveän kallis järjestelmä otettu käyttöön, joka on tyyliin tullut käyttöön viime vuonna, niin aika vaikea se on silloin sanoa, että hei, hupsista heijaa, että korvataan se tällä ja katsotaan sitten niin kuin uudestaan, että tässä on taas niin kuin tuhansia euroja tai miljoonia selällään. Niin tämä mahdollistaa sen, että teillä on just teidän oman toimialan tai teidän omille prosesseille sopivia järjestelmiä, ja sitten sitä täydennetään uusilla palasilla niin, että me saadaan tällainen DXP-järjestelmä koostettu näistä, jossa on ne kaikki DXP-järjestelmän kyvykkyydet, joista mä oon puhunut. Tällä hetkellä ne monoliittiset on kuoleva trendi. Ei sellaisia enää oikeasti. En usko, että kukaan tulisi markkinoille monoliittisen kanssa. Toki on helppo, että jos lähdet nollasta liikenteeseen, niin otat yksi kappale DXP-järjestelmiä tuossa noin, mutta kelle tahansa, joka on ollut liiketoiminnassa jo niin kuin mukana, niin tällainen koostaminen on oikeasti se parempi tapa lähteä tekemään näitä juttuja. Pieniä palasia rakennetaan pikkuhiljaa, ja sitten rakennetaan just ne kyvykkyydet, joita pystytään sitten joustavasti muuttamaan. Ja tämä on nyt sitten taas tee se itse ja säästin ajatus, eli sitten puhutaan ihan siitä, että mistä se DXP-järjestelmä koostuu käytännön tasolla. Se, että puhun monoliittisesta ja Gartnerista ja tällaisesta, mutta oikeastihan tämä niin kuin kokonaisuus, aika moni näistä valmiistakin järjestelmistä, joita myydään tuolla, niin koostuu kuitenkin joistain osista. Ja ne kyvykkyydet, mitä missä tahansa DXP-järjestelmässä on, niin ne koostuu jostain komponenteista, jotka on teille oikeasti valmiiksi tuttuja. Siinä on DXP-järjestelmässä, niin tämä on tällainen niin kuin pelottelukalvo, jos näkee, että jos nyt ihan kaiken haluaa tehdä, niin tämä on se koko pizzalista. Tämä voi näyttää IT-osastolla ja sitten joku alkaa itkemään, ei kannata. Mutta jos miettii sitä, niin meillä on CDP-järjestelmä, joka on asiakkuuden datanhallinnan järjestelmä, meillä on markkinointiautomaatio, meillä on sisällönhallinta, digitaalinen asset managementti, analytiikka, hakupalvelut ja sitten siellä taustalla on CRM ja muuta vastaavaa. CMS teillä kaikilla todennäköisesti on olemassa Drupal, WordPress tai muuta vastaavaa. Sitten markkinoinnin automaatio, jos teillä ei ole, niin suosittelen ottamaan käyttöön, koska se mahdollistaa sitten taas sen asiakasymmärryksen kasvattamisen. Ja sitten kun teillä on useita kanavia, sisällönhallintajärjestelmä, sähköpostia, vaikka verkkokauppa, niin kun teillä on niitä kuvia ja dokumentteja ja kaikkea muuta siellä olemassa, niin tällainen digitaalinen assettien hallinta, suomeksi siis kuvapankki, mahdollistaa sen, että teillä ei ole niitä jokaisen siilon ei tarvitse itse syvätä omia kuvia ja murehtia sitä, että miten ne siellä on, vaan että on keskitetty paikka, josta me saadaan se kuvamateriaali ja muu materiaali toimitettua niihin kaikkiin kanaviin. Analytiikka ja haun tietenkin tiedätte jo kaikki, siitä ei sillä lailla, mutta nämä on niin kuin komponentit, jotka liittyy tähän DXP-järjestelmään ja sitten voi niin kuin onnitella itseänsä sitä, että nämä on jo oikeasti olemassa, löytyy tästä paletista.
Tämä CDP-järjestelmä mä esittelen erikseen, mutta siinä on ajatus siinä, että me kerätään kaikki asiakasinteraktio yhteen järjestelmään, jossa me pystytään jalostamaan sitä ja hallitsemaan asiakkaan suostumuksia. Ja toki niin kuin tämä DEXP-järjestelmä, niin tämä on palvelu, tai tämä on siis alusta. Sehän ei riitä sitä, että me vaan laitetaan nämä kaikki järjestelmät, asennetaan nämä kaikki paikalle ja onnitellaan itsemme, vaan siinä täytyy, nämä täytyy kaikki integroida keskenään, rakentaa se DevOps-puoli siihen, että näitä pystytään hallinnoimaan, ja sitten ikään kuin me rakennetaan se alusta. Jos otat nämä kaikki erikseen, niin sä voit sanoa sitä markkinointistäkiksi. Mutta nyt me rakennetaan se yhteenliittymä, se sellainen tietoisuus kaikesta niin kuin toisista, niin silloin me saadaan se alusta-elementti siihen niin kuin mukaan. Näitä Gartneri taas mainintana tässä, niin on siis 10 vuotta enemmänkin järjestänyt tällaisia niin kuin näitä sisällönhallintajärjestelmiä, niin pitänyt tällaisessa nelikentässä, tämän näköisessä nelikentässä. Siellä on leaderit, haastajat, niche playerit ja sitten visionäärit. Ja ne lakkasivat ylläpitämästä tätä omaa sisällönhallintaluiskaansa pari vuotta sitten. Ne oli sillä, että hei, tämä markkinointi on nyt ihan saturoitunut, tai markkina on saturoitunut, täällä ei oikeasti tule tapahtua yhtään mitään. Me aletaan träkkäämään DXP-järjestelmiä sen sijaan. Nyt yllättävää kyllä, jos te katsotte tätä leaderit-saraketta, niin siellähän on ne kaikki samat firmat, mitkä oli sisällönhallintajärjestelmässä liidereinä. Siellä on Adobe, Optimizely, Acquia on sama kuin Drupal tässä kontekstissa, ja sitten on Sitecore. Eli Adobe, jos ette tiedä, se on älyttömän kallis Adobe Experience Manager-järjestelmä. Sitä ei juuri kukaan Suomessa käytä, mutta se on yksi näistä tällaisista taas Keski-Euroopan markkinoissa niin kuin osa. Ja sitten Sitecore ja Optimizely on kanssa tällaisia kaupallisia järjestelmiä. Acquia, joka on firman Drupalin takana, niin edustaa taas sitten sitä. Acquian DXP-järjestelmä perustuu Drupalin ja markkinoinnin automaatiojärjestelmään muun muassa. Niin se edustaa sitten taas tällaista niin kuin enemmän avoimen lähdekoodin stackia sieltä puolelta. Mutta sitten näitä DXP-järjestelmiä, tänne Enterprise-kerhon lisäksi, niin näitähän löytyy siis Dropsolid Experience Cloud perustuu Drupaliin, sitten on Pimcore, Neptune, Titania, Ibexa. Nämä ei ole sillä ehkä kauhean laajasti käytössä mun käsityksen mukaan. Dropsolid perustuu Drupaliin ja niillä on Belgiassa sitten niin kuin omat ratkaisunsa sitten niille markkinoille keskittyvät. Mutta joo, se, että miten tällainen DXP-järjestelmä sitten rakennetaan, aika paljon, niin kun, jos miettii sitä, että miksi rakentaa avoimesta lähdekoodista DXP-järjestelmää, niin kysymyshän tulee siitä datan hallinnasta. Jos sä teet sen itse, niin samalla sillä, jos ajatellaan herkkiä aloja, jos on haavoittuvia ihmisiä, haavoittuvia asiakkaita, esimerkiksi vaikka turvallisuuteen liittyvät palvelut, pankkipalvelut, sitten meillä on lääkefirmat tai siis lääkäriasemat, jossa sitten niin kuin on kuitenkin on asiakastietoa, mutta sitä ei missään nimessä voida luovuttaa minnekään kolmannelle osapuolelle, mutta rakentamalla sitä niin kuin DXP-järjestelmän omista komponenteista talon sisällä, käyttää avoimen lähdekoodin järjestelmä, jotka sä voit omistaa itse, ja sä pystyt itse hallinnoimaan sitä dataa. Se on sun dataa, sun järjestelmät, ja mikä ei vuoda talon ulkopuolelle. Se on mun mielestä pääasia käyttää avointa lähdekoodia, ja sen takia mulla on tämä kohta 4 tässä, että miten sä koostat sen järjestelmän itse avoimen lähdekoodin komponenteista. Mutta ajatus on siinä, että se ei ole pelkästään siinä, ja sitten toinen on sitten hinnoittelu. Se, että sulla on vaikka julkishallinnon puolella tai oppilaitoksessa tai jossain muussa, niin on sillä, että sulla on ihan hirveä määrä väkeä, jotka siellä on, niitä liidejä. Jos ottaa jonkun HubSpotin käyttöön, jonkun muun vastaavan, se laskutus tai joku kaupallinen järjestelmä, riippuen siitä, että mikä se on, niin se usein perustuu se hinnoittelu niihin liidimääriin, mitä sulla on. Mutta sitten jos sulla on iso määrä liidejä, vaikka Suomen valtio on kaikki, joku palvelu, jos on kaikki helsinkiläiset, niin eihän ne konvertoidu mitenkään sieltä. Sulla on vaan se liidimäärä, ne on kaikki potentiaaliset käyttäjät, mistä sulla on tiedot siinä järjestelmässä, mutta ne ei konvertoidu, jos ne konvertoituu, niin ei ne tuo samassa suhteessa rahaa kuin esimerkiksi nämä urheilukaupan liidit. Niin sellainen, että se liidien määrä suhteessa sit siihen konversioon
on vähän niin kuin tällä julkishallinnonomainen tai joku muu vastaava, niin sitten tulee sellainen niin kuin ajatus, että ehkä ei kannata maksaa sellaista lisenssihinnoittelua. Niin nämä on sellaisia syitä, minkä takia nämä järjestelmät voisi kannattaa niin kuin rakentaa tai hallita itse sen datan kanssa. Toki tässä on niin kuin omat varjopuolensa, sitten open sourcen kanssa, niin kannattaa aina niin kuin miettiä. Mä oon koittanut validoida tähän sellaisia ratkaisuja, jotka olisivat oikeasti hyviä, ja sellaisia, että mä otan aina kantaa siihen, että minkä kokoiset ne yhteisöt on, kun valitsee komponentteja. Koska sä et halua investoida 100 tonnia johonkin alustaan, ja sitten huomata, että sitä ei käytäkään kukaan muu kuin sinä. Ja sitten sulla tulee ongelma, vaan että sen kuratointi ja sen niin kuin harkitseminen niiden järjestelmien osalta on essentiaalista sille, että tässä pystytään menestymään. No, sisällönhallinnan puolelta niin tässä on tämä Drupal. Drupalia voisi niin kuin suositella siinä mielessä, että Drupal on näistä kaikista järjestelmistä niin kuin eniten integroitava. Se mahdollistaa sen, että tämä koostuu komponenteista. Voisit rakentaa sun DXP-järjestelmän pelkästään Drupalin puolella niin kuin kanssa, koska se on niin räätälöitävä. Mutta se ei kannata paljon duunia ja sitten sä et kuitenkaan saisi best of breedia. Mutta sä voit Drupalin kanssa tehdä personointia, sä voit tehdä siihen niin kuin niitä elementtejä, tuoda niitä DXP-elementtejä. Se yhteisö on tosi iso ja se on kasvava se yhteisö ja siinä on niin kuin kaikki sellaiset elementit, että tätä kannattaa niin kuin harkita DXP-järjestelmän puolella. Plus se integroitavuus on ihan omaa luokkaansa just sen enterprise-historian takia. Mutta se ei tarkoita sitä, että jos teillä on WordPress tai Joomla tai joku Liferay käytössä, niin ihan yhtä lailla te voitte lähteä rakentamaan teidän DXP-järjestelmää sille. Se peli on vaan vähän erilainen. Mutta näissä on aina sellainen elementti, että jos sulla on joku käytössä ja sä oot siihen tyytyväinen, niin ei sun tarvitse siitä lähteä luopumaan. Drupalin puolelta sit just vastaa siitä sisällönhallinnasta, sit sisällön esittämisestä, pystyy toimimaan backeri-elementtinä erinäköisillä mobiilisovelluksille tai kellosovelluksille tai infoscreeneille tai jollekin muulle vastaavalle. Se on täysin headless ja se pystyy niin kuin rakentamaan tällaisen. Ja se integroituu tosi hyvin esimerkiksi Mautickiin, joka on sitten tämä markkinoinnin automaatiojärjestelmä. Tämä on todella nopeasti kasvava järjestelmä. Siinä oli viimeisen luvun mukaan jo 45 000 aktiivista asennusta. Se ottaa kiinni HubSpotiin ihan älyttömän nopeita tahtia. Tämä on nyt sellainen, mistä niin kuin puhutaan hockey-stick-kurvena. 10 vuotta vanha sovellus, rakennettu PHP:llä ja Symfony Frameworkilla, käytännössä samaa tekniikkaa, mitä käyttää Drupal tai WordPress. Ja tosiaan niin tämä on markkinoinnin automaatiojärjestelmä. Voit ajatella, että tämä on niin kuin HubSpot, jossa on kaikki HubSpotin enterprise-ominaisuudet mukana, mutta sitten tämä on teidän järjestelmä, teidän koodi, te pystytte niin täysin luottamus, eikä meillä ole mitään riippuvuuksia kolmansiin osapuoliin. Täällä pystytään tekemään personointia, me pystytään tekemään asiakaspolun kartoituksia, segmentointia, asiakastiedon hallintaa ja sitten vähän sitä, että mitä tietoa, millaista viestiä lähetetään asiakkaalle missäkin vaiheessa. Tämä ei ole ainoa avoimen lähdekoodin markkinointiautomaatio, mutta on tällä hetkellä sellainen, että en kyllä suosittelisi minkään muukaan niin kuin miettimistä. Täällä on ListMonkey ja OpenAMM olemassa, mutta tämä on nyt se niin kuin kuuminta hottia ollut jo aika pitkään, ja tässä on tosi isoja organisaatioita, niin kuin kaupallisia organisaatioita takana, jotka varmistaa sen, että se yhteisö menee eteenpäin ja se tuote kehittyy markkinointiehdolla. Tämä on hauska projekti siinä mielessä, että ne projektin vetäjä ei ole ohjelmistokehittäjä, vaan se, joka vetää koko Mautic-projektiin, se on markkinoinnin ammattilainen. Tämä tulee täysin markkinoinnin ehdolla. Se on virkistävää nähdä sellaista. Jos otat Drupalin ja markkinointiautomaatio ja laitat ne yhteen, niin sinulla on käytännössä jo lightweight DXP-järjestelmä. Tämä tsekkaa niitä bokseja siitä. Tällä viedään jo aika niin kuin pitkälle sen. Tämä on niin kuin ensimmäinen polku, mitä kannattaa lähteä tekemään. Sisällönhallinta, sähköposti. Mautic tarjoaa siis myös monikanavaisuuden, että pystyy toimimaan lähettää tekstiviestejä tai muuta. Siitä tulee se monikanavainen markkinointi niin kuin mukana tai viestintä mukana. Mutta tästä pystytään parantamaan vielä tosi paljon. Ja se toimii sillä, että me otetaan tämä Customer Data Platformin mukaan. Siis se EDP tuo siihen
mahdollisuuden, se niin kuin keskittyy siihen asiakkaan interaktioiden kartoittamiseen. Siis Mautickin kerää omia asiakasinteraktioita, niin se kerää web-sivulta ja sähköposteista ja muista. Se on niin kuin, siinä on analytiikkakomponentti mukana, se toimii samaan kuin Google Analytiikka. Mutta CDP-järjestelmä pystyy keräämään sitä tietoa tosi monesta lähteestä. Se voi ottaa CRM-järjestelmästä tai niin kuin vaikka kassarekisteristä sitä tietoa, se pystyy keräämään sitä, niin kuin, tämä keskittyy sen tiedon keräämiseen, tämä Customer Platform. Se integroituu sosiaalisen media-alustoihin, se integroituu mihin tahansa järjestelmään, mitä teillä on, ja se keskittyy siihen, että se on tosi tehokas tapa kerätä asiakastietoa, yksittäisiä interaktioita, ja sitten sen asiakastiedon perusteella niin se pystyy tekemään automaattista segmentointia, se luokittelee niitä käyttäjiä ja mahdollistaa sen, että me pystytään tosi monipuolisesti hallinnoimaan ja vetämään yhteenvetoa siitä asiakastiedosta. Ja se, mitä tämä mahdollistaa myös sitten sen, on se, että koska tämä on tällainen niin kuin laaja järjestelmä, niin tähän pystytään integroimaan tekoäly kiinni. Se tekoäly tekee sen, että jos normaalisti meillä on CDP-järjestelmässä sellaisia sääntöjä, että jos se surffaa 3 maastopyöräsivustoa läpi, niin se on maastopyöräilijä. Tai kasvattaa jotain lead scorea tai jotain muuta, että lukee 3 sähköpostia, niin sitten se lead score nousee 100:lla. Ja tällaista niin kuin muuta, mitä järjestelmät tekee, että koittaa niin kuin menneen tiedon perusteella luokittelee asiakasta. Mutta tällaiseen järjestelmään pystytään kytkemään tekoäly, on se sitten niin kuin esimerkiksi vaikka TensorFlow tai joku muu vastaava tekoälykomponentti, ja sitten me ruvetaankin ennustaa sitä tulevaa. Millä todennäköisyydellä tämä asiakas ostaa meiltä seuraavan 3 kuukauden aikana tai 3 viikon tai 3 päivän aikana. Tämä on surffannut tämä asiakas joukkoon random-sivustoja. Koita päätellä siitä, että mitä se asiakas meiltä oikeasti haluaa. Ja sitten se tekoäly pystyy sen ison datamassan perusteella peilaamaan sitä, että ne, jotka on surffannut näitä 3 sivua, niin ne on tehneet vaikka reklamaation seuraavan viikon aikana tai soittaneet tai jotain muuta vastaavaa. Sitten se voi niinku reagoida, että tämä on potentiaalinen soittaja, pompaatapa tälle nyt chattibotti-ikkuna auki ja laita sinne, että hei, mikä hätänä, että hoidetaanko netissä. Tosi kätevä järjestelmä. Näitäkin löytyy avoimen lähdekoodin ratkaisuja. Tämä on tällainen kuin Unomi, CDP-alusta. Avoin lähdekoodi ja Apache-projekti. Tämä tekee tämän kaiken, mitä mä äsken tuossa sanoin, eli se kerää sitä asiakastietoa, se tärkeimpänä se hallinnoi sen asiakkaan lupia sen asiakastiedon käyttämiseen. Tämä loistaa tämä Unomi siinä. Sitten meillä on, se tekee se segmentoinnin ja persoonan. Tässä on paljon päällekkäisiä ominaisuuksia sen Mauticin kanssa, mutta tämä keskittyy siihen tiettyyn osaan. Kun lähdetään rakentamaan laajempaa CDP-järjestelmää, niin mä ottaisin tosiaan sisällönhallinnan, markkinointiautomaatio, ja tämä olisi heti 3. vaiheena. Ja sen 4. vaihe olisi varmaan se, että tähän alettaisiin miettiä, että kytketäänkö se tekoäly kiinni. Tästä on olemassa tästä Unomista, siis kaikki, jotka käyttää tätä tai tällaista, niin kuin tosi monessa kaupallisessa järjestelmässä, niin kuin näissä DXP-järjestelmissä on jonkun valtakunnan tekoäly olemassa, mitä ne siihen niin kuin kehittää. Tämän voi, jos rakentaa itselleen, niin voi esimerkiksi ottaa ilman tekoälyä ja sitten alkaa rakentaa, kouluttaa sitä omaa siinä niin kuin sivulla. Se TensorFlow on se, mitä tiedetään, että on esimerkiksi nykyaikana käytetään vaikka tämä Unomin kanssa. Netissä on myös esimerkki, vähän vanhempi esimerkki sellaisesta, että tähän Unomiin kytketään Prediction.io tekoälyjärjestelmä. Se on toinen Apachen projekti, mutta se ei ole enää niin suosiossa. Sitä ei voi suositella sen käyttöönottoa, mutta siitä näkee, kuinka helposti tähän pystytään tosi koodin avulla niin kytkemään se tekoäly. Että me tiedetään se, että tähän on helppo ja järkevä kytkeä tekoäly tähän Unomiin alustaan. No, sitten täällä on niin kuin analytiikka. Jos te ette ole vielä kuullut Matomosta, niin nyt kuulette. Tämä on avoimen lähdekoodin tosi iso 1,4 miljoonaa aktiivista asennusta, niin analytiikkaa, joka korvaa Google Analytiikan. Taas jos te käytätte Google Analytiikkaa, niin hyvä, niin se on sillai ihan käypäinen ratkaisu. CDP-järjestelmässä pitää olla analytiikka, koska me ymmärretään, mitä se asiakas tekee. Ja nyt tässä kohtaa, kun meillä on Matomo käytössä, niin se on sellainen järjestelmä, joka on niin kuin avoin lähdekoodi ja sinänsä just mahdollistaa sen koodin omistamisen. Tästä ei nyt ehkä tästä sitten sen enempää.
Siinä kannattaa niin kuin huomata on se, että tämä Matomo on aikaisemmat nimellään, silloin kun se perustettiin 2007, niin ollut sellainen, se nimi oli sellainen kuin Pivikki aikaisemmin. Se on vaihtanut nimensä sitten jossain kohtaa, mutta on olemassa sellainen Pivik Pro-järjestelmä, joka on siis kaupallinen Matomo-versio käytännössä. Ja se on esimerkiksi, ne sanoo, että ne on CDP-järjestelmä. Eli just sellainen, vaikka jos Unomi olisi huono, niin voi ottaa, ja niin Matomokin sanoo, että se on CDP-järjestelmä, että sitä pystyy käyttämään Customer Data-platformina. En tiedä, kannattaa sillä lailla tutustua. Oliko mulla sitä mainittu? Niin, tuossa oli Matomo mainittukin, mutta siitä niin kuin löytyy sitten niin kuin ajatus on siinä, että CDP-järjestelmä voi olla sitten joku muukin toimiva CDP-järjestelmä. Muun muassa Matomo varmaan toimii ihan niin kuin kevyenä ratkaisuna siinä. En tiedä sitä, että toimiiko se niin kuin laajaan tapaukseen kuin toi Unomi. Mutta se vaan näkee osoituksena nyt siitä, että näillä järjestelmillä on omat tontit, mutta ne voi mennä päällekkäin ihan riippuen siitä, että mitkä ne teidän tarpeet on. No, sitten näitä muita järjestelmiä. CRM-järjestelmä, teette asioita kaupallisesti, tai teillä on jotain entiteettiä, joita te asiakkaiksenne kutsutte, niin te voitte käyttää teillä on todennäköisesti CRM-järjestelmä käytössä. Jos se ei ole ja te haluaisitte, tai jos te haluatte rakentaa DXP-järjestelmää ja ruveta jälleen myymään sitä ja haluatte siihen CRM-komponentin, niin te voitte käyttää Suite CRM tai Euro CRM esimerkkinä. Jos teillä on oma CRM-järjestelmä, totta kai niin kuin te omassa alustasta käytätte sitä. No sitten on dummy-alustoja, erinäköisiä resource space, Ratsuna ja Nuxena ja Drupalistakin on rakennettu dummy. Et digitaalinen asset managementti, niin kuvapankkialustoja löytyy myös avoimena lähdekoodina. Sitten on tämä integraatio on tosi tärkeä komponentti, koska meidän täytyy, kun me rakennetaan omaa alustaa palasista, niin meidän pitää saada nämä palaset juttelemaan keskenään. Se on Tykki, Zato, Hugini, Ankasi ja muuta vastaavaa, tai sitten voitte käyttää esimerkiksi ESB-ratkaisu, Enterprise Service Bus, jos sellainen on valmiiksi olemassa. Mutta ei kannata unohtaa sitä, että se integraatio, että nämä järjestelmät pitää pystyä puhumaan keskenään, koska ei se muuten mikään alusta ole. Mutta nämä on tällaisia komponentteja, tähän voi lisätä sitten muitakin komponentteja ja muuta vastaavaa, että niissä järjestelmissä tulee teidän näköinen. Mutta nyt yhteenvetona, kun on 2 minuuttia aikaa ja mä oon tosi hyvin aikataulussa tänään, niin voidaan niin vetää sitä, että mä sanoisin niin, että se pelkkä sellainen siiloajattelu, että on sisällönhallintajärjestelmä ja sitten joku lähettää jostain niin kuin kellarista sähköpostia niille asiakkaille, niin se toimii niin kuin nyt, mutta se ei toimi niin hyvin kuin se voisi toimia. Et se, että me pystytään rakentamaan aitoa kilpailuetua, vaatii sen, että meillä on yhtenäinen asiakaskokemus webissä, sähköpostissa, kaikissa kanavissa, plus siellä kivijalassa. Kun se asiakas tulee teidän myymälään, niin se ei ole uusi asiakas, vaan se on se vanha hörökorva, sama vanha hörökorva, joka on teidän kanssa viestitellyt siellä netissä, ja nämä tiedot pitää pystyä viemään yhteen. Sellainen järjestelmän rakentaminen niin ei tarkoita sitä, että tämä on taas miljoona selällä ja sitten aletaan murehtimaan sitä, että mitä nyt saatiin, vaan että just se, että pitää arvostaa sitä, että mitä teillä on tällä hetkellä käytössä ja lähteä rakentamaan sitä kokonaisuutta kyvykkyydet edellä. Niin ettei mietitä, että meidän täytyy ostaa uusi himmeli ja korvata se joku vanha sillä, vaan tuoda niitä, ymmärtää mitkä ne kyvykkyydet, jotka on just teille tärkeitä, ja tuoda niitä pikkuhiljaa siihen palettiin mukaan, ja sitä kautta sitten niin kuin tehdä sellainen niin kuin tavoitelähtöinen rakennusprojekti. Ja tällaisella Compose DXP-alustalla niin se kuvio niin kuin toimii, ja se mikä on lohduttavaa on se, että täällä on paljon avoimen lähdekoodin ratkaisuja, joita te voitte ottaa teidän palettiin mukaan, niin että te saatte sen järjestelmän rakennettua kohtuullisilla, ei missään nimessä pienillä, mutta kohtuullisilla kustannuksilla just itsenne näköiseksi. Mutta se oli oikeastaan mun koko tarina tässä kohtaa. Jos haluatte, niin nämä slaidit, nyt kannattaa ottaa kännykkääsi ja napata kuva tästä QR-koodista. Meillä tulee tämä esitysmateriaali tonne, siellä on myös yhteydenottolomake. Eli jos on kysyttävää tai haluatte niin kuin sparrata tästä ajatuksesta tai niin kuin yleensäkään jutella sillä tästä, että mikä tämä rooli voisi teillä olla, niin mä annan oikeasti mielelläni
ihan niin kuin juttelen tästä aiheesta, on mulle sydäntä lähellä, niin ottakaa sitä kautta yhteyttä, ladatkaa se materiaali ja kannattaa ilmoittautua meidän sähköpostilistoille myös sitten sitä kautta, että jos tämä aihe kiinnostaa ja haluatte lisää tietoa jatkossa. Nämä asiat kehittyy ja me kehitetään omaa ymmärrystämme ja koostetaan näitä paletteja. Vuoden päästä sitten katsotte tämän saman esityksen. Tämä voi olla hyvinkin erilainen, koska meistä on tullut parempia tässä aiheessa ja me ollaan kerätty sitä tietoa ja levitetään sitä. Mutta tällä hetkellä kannattaa olla utelias ja pitää mieli avoinna. Eipä se siitä sitten, niin mä pätkäsen tämän tästä ja lopetan jaan ja katsotaan oma naama ruutuun näin. Niin eihän siinä siis, kiitos oikein paljon mun puolesta ja ottakaa sitten netin kautta yhteyttä, jos haluatte jatkaa juttelua mun kanssa. Kiitoksia ja mä laitan vielä tuosta sitten sähköpostia tulemaan tässä joko vielä tänään tai sitten maanantain puolella. Kiitos kun olit mukana. Moikka! Moi moi kaikille!